Ja se on oikein mahtavaa päivää kaikille. Se olisi Ahoi täällä. Taas pitkästä aikaa. No pitkästä aikaa. Viimeksi eilen upin videota minun uudelle mahtavalle kanavalle. Ja nyt mä huomasin, että mun pitää vähän lujempaa puhua näissä mun videoissa. Mä en tiedä nyt, että miten tää ääni kuuluu. Toivottavasti sitä kuuluisi hyvin. Huonosti. Mutta kuitenkin, tosiaan PF3 taas toinen opittu PF3. Ja ei mulla niinku tässä paljon niinku mitään sellaista aihetta tälle videolle oo. No, nauttikaa vaan tästä videosta. Tosiaan, tulisiko tuoltakin tää? Täältä tulee, mä tiedän. Sieltä selästä tulee. Tosiaan, jos tää mikki on vähän kovalla, niin pahoittelut, koska mä en tiedä yhtään, kun pitäis säätää sitä oikealle kohdalle johonkin vaiheessa. Mun mielestä tää on ihan hyvä äänenkorkeus videoille. Mä oon tottunut puhua aina tällä lailla hiljaisella lailla niinku. No niin, se on muodon kaikille. Tällä lailla niinku ihan tavalla hiljaa, mutta nyt mä puhun lujempaa. Mä lupaan sen. Elikkä siis niin, totta. Eli mulla ei oo mikään oikein mahtava puheenaihe tälle. En keksinyt oikein mitään, mutta mä ajattelin niinku sillä lailla, että yksi video per päivä. Niin tulisi ainakin teille katsomista. Tänään tulee striimiä. Varmaan siinä 21 tai no vaikka silloin kun tää video on YouTubessa, niin suurin piirtein silloin olen aloittanut striimiin. Ja tulkaahan katsomaan, että mä laitan descriptioniin linkin siihen mun striimiin, että voitte mennä katsomaan sitä, että sellaista. Mutta tää nyt ei ollut pelkkä vaan live-stream-ilmoitus. Kyllä tää on ihan tavallinen video. Ja mulla on parempi netti, yes. Mulla on vähän parempi netti, uppii nopeammin videot. Ja videoiden laadut tulee olemaan parempia kuin ennen. Yksi mun video täällä kanavalla oli jo 1800p. Oliko se mikä siinä on? Mutta kuitenkin se on nyt ollut täällä mun netillä. Eli tää on aivan mainilta. Ja oikeesti. Tällä kelpaa upata videota nettiin. Että niin. Mä sitten jossain vaiheessa teen datanurkka minun miksikö mä laitan sen videon nimeksi vaikka joku mistä ammutaan? Eli siis Johanna Väisteen Game Setupini. Ja jos ei kukaan tiedä mikä se on, jos ei joku tiedä että mikä se on sellainen, minä esitellään oma pelinurkkaus. Eli siis kaikki tietokoneet ja näppäimistöt ja nämä. Tosiaan siis mulla on uutta. No, 2 näyttöä. Ei ihan mainio homma. Uusi kone, sehän kuultiin jo viime osassa. Että sellaista. Toivottavasti niitä tilaajia nyt tulis vaan. Se olisi ihan mainio juttu, jos niitä tilaajia tulis. Mutta mä oon aloittanut just äsken tämän kanavan, niin olisi kiva, että mä saisin niitä tilaajiakin tälle kanavalle. Sellaista. Tosiaan mä pahoittelen oikeesti, jos tää ääni kuuluu liian kovaa. Mä en voi sille mitään, kun mä en tiedä yhtään kun tää SteelSeriaksen mikki. Mä en tykkää tässä, siis tää hiljentää oikeesti ääntä mulla. Herpolistillahan se sehän teki sen, että se särisi vähän se mikki. Ihan vähäsen. Ja mulla se on se ongelma taas, että tää kuuluu ihan sairaan hiljaisella. Että
mä sitten joskus hankin vähän paremmanlaatuisen mikin. Sitten kun on rahaa, niin ostan sitten jonkun mikin. Tai jopa studiomikrofonin, en tiedä. Mutta kuitenkin. Ja sitten älkää huoliko, että tänne kanavalle vain tulee ja ainoastaan PF3. Ei ollenkaan näin. Mä vaan nyt teen näitä PF3-videoita sen takia, koska mulla ei ole tällä hetkellä paljon mitään peliä ladattuna tällä hetkellä. Koska mä laitoin mun Steamin D-kovalevylle. Kato sen takia, kun tässä on SSD-levy, tässä on niin pieni tossella se tila. Katsos, kun se on sellainen aika tehokas. Ja se ei oo kiva, kun se täyttyy. Sellaista. Jaa, mä en saanut sitten tuolta ketään tapettua. Oikein kivaa. Antakaa taputit minulle. Joo, mites mä rupesin? No mä huomenna uskoisin, että tulee Black Ops 2 minun kanavalleni. Ja älkää huoliko, että tästä ei tule sellaista kanavaa, mihin on vain sotapelejä. Kyllä täällä tulee muitakin pelejä. Mutta mä en vielä tiedä mitä pelejä. Niin. Että katsotaan niitä sitten. Mä uskon, että jotain tulee. No Sniper Elite V2 mä ainakin ajattelen että sitä tulee. Koska mulla on se on ihan hyvä peli. En voi valittaa. Että sellaista. Mutta sellaista. Mitäs muuta? Mitäs pelejä muuta mä rupeen tekemään? Katsotaan. Videoita voi tulla, mä en tiedä vielä. Mä ehkä teen IRL-kaverin kanssa sellaisia videoita. Mä en tiedä. I don't know. Mutta kuitenkin. Ai tässä ei oo 1000 tikettiä, no se ei oo. Se on hyvä. Että olisikohan tää video niinku tässä, kun tässä nyt oikein mahtavasti peli loppui, että se on sitten moi moi!